No niin. Siinäpä sitä tulee suhvetta taas. Ja mikä meillä täällä? Täällä helmeilee lumeessa. Kyllä pitää melekosta ääntä pitää tuo jäähyllä. En tiedä kuuluuko tänne kameralle. Kelihän meillä on täällä mitä upein. Niin, tänne irtos taas vuoden, tai lohkes vuoden ensimmäinen hammas. Niin. Aikojahan ei hammaslääkäri saa. Niin. Otetaanpa sille. Särkylääkkeitäpä myö ei käytetä. Minkäs teet? Kyllä se alkaa lenssukin tässä lähtemään. Raittissa ulkoilmassa vähän viettää aikaa. Täällä ei koronavirukset juhli. Pitäisikö se ruveta keskittymään tuohon kahvinkeittoon kunnolla tässä, niin palataanpa asiaan ennen kuin tämä kussee.